Elias tuli käymään. Tai se tajuu, mitä me tehtiin. Sori, kun sä et katsoa meidän kuhertelua. Ville teki eilen Eliakselle tosi törkeästi. Joo, sillä taitaa olla joku kriisi, kun se työntää kielensä vähän jokaisen suuhun. No onneksi mulla on kouluun kuumin kissa, niin kaikki tajuu, ketä mä haluan. No mut onnea teille. Mä taidan tästä lähteä. No mutta eikö sulla ollut jotain asiaa? No, ei se ollut mitään kauhean tärkeää. No oot sä varma? Oot sä puhu Villestä? Enköhän mä pärjää. Nähdään. Mikähän sillä oli? Ois se varmaan kertonut heti, jos olisi jotain tärkeää. Niin varma. Yrität sä nyt jo vältellä mua? Miksi mä yrittäisin? Sä et voi paeta. Me käydään samaa koulua. Sä ravaat tyttöystäväs luona mun naapurissa. Mutta oli silti puhu sunkaan. Ja mut pussata tarvii vai? Pidä pääs kiinni. Mitä sä pelkäät? Että joku kuulee, että lätkäjengin kapteeni tunki kieleen jonkun homon suuhun. Jos sä et lopeta, niin mä tapan sut. Ihan vapaasti. Mut sitä ennen mä kerron Iidalle, että ketä sä ajattelet, kun te ootte sängyssä. Miksi se sua uskois? Sä oot tämänkin asti koittanut saada meitä vaan eroamaan. Ja ihan syystä. Iida tietää, että sä vihaat mua. Keksit mitä vaan, että me juttu meistä pilalle. Mut nyt mun ei tarvi keksiä mitään. Lopeta toi vinkuminen. Sun ja mun välillä ei tapahtunut yhtään mitään. Et sä oot vieläkään päässyt testaamaan punahilkkaa. Mä en ois nähnyt punahilkkaa niiden naamiesten jälkeen. Miten sä voit olla noin saamaton? Tai ei oo sunkaan tilanteessa kyllä paljon kehuttavaa. Seuraaks ne mua ihan tarkoituksella? Musta tuntuu, että ne oli ennen sua täällä. Moi, tulkaa istua. Ei oo enää vapaita paikkoja, mutta sä voit istua vaikka taleen syliin. Nyt sun pakko taas alkaa. Ihan läppää. Tullaan ihan hyvin toimeen. Kyllä mä voin istua syliin. Mut mä testaan mieluiten sua. No läppä oli, kyllä mulle tuoli löytyy. Mä haan juomista. Hei, tuo mullekin joku. Millainen? Sama se, kunhan se on iso. Mä luulin, että ootte taas alkanut matsaa Larinkaan. Miksi oltais? Siis mitä mestiksi teistä on tullut yhdessä yössä? No ei kai mekään joka päiväksi tän riiden. Jos sus on yhtään miestä, sä kerrot Iidalle totuuden. Se on mun oma asia, mitä mä kerron. Tajuut sä, että sä käytät sitä vaan hyväksesi? Keskeytimme jotain. Mikä tuo juttu teidän välillä oikein on? No miten niin? Mä sanoin, että me yritetään tulla toimeen. Iida ehkä uskoo ton, mutta mulla ei uppoa tollanen skeida. Sä et voi sietää sitä. Ihmeitä tapahtuu. Hei, jos sulla on jotain ongelmia Larikaan, niin kyllä sä mulle voit kertoa. Elias. Come on. No se nyt ei suoranaisesti liity. Hei, katos kuka tuli. Vittu. Se ei saa nähdä mua. Älkää sinne kattoko!